Tarvitsetko uutta osaamista työssäsi tai päästäksesi uralla eteenpäin? Oletko jäänyt työttömäksi? Haluatko vaihtaa suuntaa ja kouluttautua alalle, jolla on parempi työllisyystilanne? Pohditko yrittäjäksi ryhtymistä? Oli tilanteesi mikä tahansa, uudistunut ammatillinen koulutus antaa sinulle monipuoliset mahdollisuudet hankkia ja päivittää osaamista. Ammatillinen koulutus ei ole vain nuorten väylä työelämään. Noin puolet opiskelijoista on aikuisia. Edellisessä työssäni en pystynyt enää tekemään sitä ja päädyttiin sitten etsimään uutta työtä, mitä mä voin tehdä ja työvalmentajan kanssa. Ja sitten tosiaan päädyin tälle alalle koulunkäynnin aamu iltapäivätoiminnan ohjaajaksi sitten opiskelemaan. Olen siis kouluttautumassa alalle, missä tykkään tosi paljon. Ja nämä on ihan siis tosi mielenkiintoisia ollut nämä paikan päällä lähiopiskelutkin. Niin täällä on kyllä näkee kaikenikäisiä oppilaita. Silloin kouluun lähtiessä ajattelin, että mun ikä on tavallaan se miinusmerkkinen siellä, mutta nyt kun on tässä käyty läpi näiden nuorempien kanssa, niin oikeastaan mulla on se isompi uskottavuus siellä kentällä, kun mulla on sitä ikää enemmän kuin se 18, että on niin kuin aikuisopiskelijalla on kyllä niitä hyviä etuja ja niitä sitten, että on sitä elämän kokemusta. Ammatillisen koulutukseen hakeudun sen takia, että vanha ammatti ei enää tarjonnut yhtään mitään. Mä ajattelin, että jotain täytyy keksiä uutta, että näin ei itse jaksa. Palasin juurille ja lähdin sitten suorittamaan noita kokinpapereita. No mun mielestä toi jatkuva haku on hyvä homma, että se ei ole niin sidottu sinne kevääseen ja syksyyn. Että sit pitäisi taas niinku aikuisten kohdalla, että pitäisi odottaa joku 5 kuukautta tai näin, että pystyt edes hakemaan, että se on ihan hyvä, että se on ympäri vuoden. Se sopii niin kuin paremmin aikuisille. Mun kohdalla, kun oli tämä henkilökohtainen opintopolku, niin tämä meni vähän nopeammalla aikataululla. Opintopolkusi on yksilöllinen, mikä tarkoittaa, että hankit vain sitä osaamista, jota sinulla ei vielä ole. Joskus vaikkapa pari tutkinnon osaa riittää päivittämään ammattitaitosi. Opiskelet omaan tahtiisi, joten myös työn ohessa opiskelu onnistuu hyvin. Kyllä mä niinku odotinkin, että on kivaa. Uusia kontakteja on syntynyt paljon ja ystävyyssuhteita ja muutenkin niinku elämää. Se on uutta sisältöä. No valmistumisen jälkeen niin töihin, että työpaikka on jo ansaittu, jos niin voi sanoa, niinku harjoittelun kautta. Että kun on itse antanut yli 100% itsestään ja näyttänyt sen oman osaamisen ja sen potentiaali, mikä niinku on, niin sitten on niinku järjestynyt se työpaikkakin heti opiskelun jälkeen. Että. Ammatillinen koulutus kytkeytyy tiiviisti työelämään ja sen tarpeisiin, joten saat osaamista, jolle on kysyntää. Myös itse opiskelu tapahtuu mahdollisimman lähellä sitä, missä töitä todellisuudessa tehdään. Voitkin tehdä osan opinnoista työpaikalla. Kiinnostuitko? Tutustu opintopolku-sivustoon, mutta selvitä jatkuvan haun mahdollisuuksia myös oppilaitosten omilta verkkosivuilta. Ota ensimmäinen askel kohti uutta osaamista.